Olin tuossa editoimassa ja sitten tuli ilmoitus Espoon autokoriservisen Tatulta, että nyt olisi noin osat valmiina, eli chaseri, konepelti, puskuri ja sitten noi tupakkomuovit maalattiin samalla. Nyt mä tulin hakemaan osat ja jos olette koritöitä vaille maalausta tai tapahtuu joku vahinko, niin suosittelen ottamaan yhteyttä. Mä oon hoitanut kaikki mun maalaushommat täällä. And in the driveway is a nice range. Cause I grind through the climb, I invite pain. You'll never hear me, bitch, nah, I don't complain. Just gotta... Eli tosiaan otettiin nyt musta väri näihin, koska sitten kun teippaa, niin se ei paista sitten silmiin. Jos joku reuna vaikka on esim. Puskuri, kun teipataan, niin jos se olisi valkoinen ja me teipataan tummalla värillä, niin sitten voi pilkottaa jostain. Mut kun se on musta väri, niin sitä ei oikeastaan huomaa sitten millään tavalla. Mut nyt tää puskuri on kuin uusi ja tän eteen on nähty vaivaa. Tässä oli tosi paljon kaikkea iskeemiä, halkeemiä ja mä ne kittaukset hoidin itse, mut äijät hoiti aika hyvin tänkin sitten kuosiin. Ja konepellissä oli se X-kuvio ja sekin on kokonaan poistettu tosta, eli pohjat tehty kokonaan ja maalattu sitten uudestaan. Ja täältä sisäpuolelta sovittiin kanset maalaa sieltä ja se oli aikaisemmin valkoinen ja siellä on täällä jotain mustaa maalattu, mutta nyt sekin on sitten kuosissaan ja jos pelti auki, niin näyttää sitten hyvältä sisäpuoleltakin. Joo, eli konepeli ja puskuri tiputin tallin puolelle. Katsotaan, jos ensi viikolla viimeistään pääsee sitten duunaamaan niitä. Majasta tiputin tänään netin puolelle ja äsken tein sitten kaupat tästä Alphardista, mikä oli tässä myyntirivissä. Ja vaikka tulee sitten 204-korimallin bensakrauni, 3,5-litranen V6. Mut joo, ei nyt tässä tätä työpäivää nyt sen enempää kuvattu. Lähden tästä nyt kotiin päin ja päästän Inkaan tonne salille. Annan äsken Bellalle iltapalaa, asiakas soitti tuossa, että haluaa ostaa auton, viinipunainen Majesta. Ja tosiaan tein sen kauppasopparit, laitun eteenpäin, sovittiin, että huomenna aamulla kello 6.10 Turun juna-asemalla ennen duunia käyn, tai siis asiakkaan ennen duunia alkavasta käyn luovuttaa auton. Ja menee mun aikataulun kanssa oikein hyvin, eihin sitten 10 tänne Mäntsälää ja siitä sitten jatka hommia. Ettei siinä oikeastaan, mä käyn valmistelemassa nyt illalla sit auton valmiiksi. Kello onkin nyt kohta 9. Mä käyn laittaa kesärenkaan kyytiin ja auto silleen valmiiksi, että heti huomenna aamulla kun herää, laittaa vaatteet päälle ja näin. Ja lähden jatkaa sitten tonne Turun suuntaan. Kolme puoli neljä aikaa varmaan herätys, niin hoidetaan se auto pois. Vaihossa tuli tänään tämmönen 200-koppainen krauni, erittäin tyylikäs ja tätä seuraavaksi sitten valmistella myyntiriviä. Ja mä käyn nyt Majestaa vielä vähän tankkaamassa, siellä renkaat nyt kyydissä. Niin on tää auto sitten huomenna valmiina tässä, kun tuun aamusta sen sitten heti täältä nappaamaan. Viime videolla pyysin, että heittäkää ne kysymyksiä tulemaan ja mä vastailen niihin ja nyt mun olisi ajatus tämän videon aikana myös vastailla näihin. Ajattelen, että otetaan tässä vähän kaiken tekemisen keskellä aina näitä vastauksia näihin ja katsotaan minkä verran ne kysymyksiä on tullut. Mä en ole kaikki edes käynyt läpi, mä oon vähän kattonut, mutta nyt katsotaan niitä. Täällä on ensimmäinen kysymys, että mikä olisi mun auto, jos ei saisi olla JDM-auto? Mä en tiedä, tarkoittaako JDM-auto nyt tässä näin, että ei ole näitä Japanin markkinoille suunniteltuja, vai sitten ylipäätänsä niin kuin ei japanilaista autoa. Mut siis, jos otetaan niin kuin Euroopan markkinoille valmistettuja, niin joku R35 GTR varmaan olisi tossa. On aika vaikea heittää, että mikä olisi semmoinen auto, jos se ei ole JDM-auto. Mut jos otetaan mitä Euroopassa valmistettu, niin R35 GTR. Never ran, said no, man, I still go. Go, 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 go. Seuraava kysymys olikin, että mistä kiinnostus näihin JDM-autoihin? Mä oon monesti kyllä vastannut tähän, mutta mun kiinnostus on lähtenyt näihin mun hyvän ystävän kautta. Se aikoinaan, silloin kun mä olin 18-vuotias, mulla oli Fiat Bravo, mun ensiauto. Hän tilasi sitten tommosen Honda Accord Sirteen tuolta Japanista, ilman että se oli kertonut mitään siitä asiasta, vasta kun se auto saapui tänne Suomeen. Ja siitä lähti mulle mielenkiinto ja ensimmäisen JDM-auton sitten laitoin itekin Japanin päästä tulemaan.
go. You got a mind, but even that could change. You could flip the gray matter like some batter in your brain. That's why I say, fake it till you make it, hey. And if you play that game, then you just might make a change. Rearrange all the bad to okay. Koekilvet vielä autoon kiinni ja sit mulla on vielä 5 tuntia aikaa nukkuu, meen tästä kotiin ja sitten koitan saada unen päästä äkkiä kiinni ja aamulla sitten 3 aikaa herätys. Otetaan tästä vielä yksi kysymys, mikä tuolla on ollut, eli onko yrityksen pyörittäminen vastannut odotuksia vai onko tullut yllätyksiä tai vastoinkäymisiä? Sanotaan näin, että on ylittänyt odotukset, eli on mennyt paremmin mitä mä oon kuvitellut, autoja on liikkunut paremmin. Myytäviä autoja on tullut paremmin. Mä oon saanut omasta mielestäni tosi hyvin tän niinku pyörimään ja iso kiitos myös asiakkaille. Mulla on tosi paljon tullut tätä välitysmyyntihommaa, mitä mä oon halunnut tarjota asiakkaille ja mä oon halunnut tuoda sitä laajemmin esille. Koska mulla on ollut halu tarjota harrastajille mahdollisuutta myydä sitä autoa mun kautta ja saada siitä mahdollisimman hyvin myös itselleen. Eli tavoitella sitä hintaa, mitä asiakas haluaa. Että ei tarvii luopua siitä autosta jollekin muulle liikkeelle liian halvalla tai sitten myyä sitä autoa liian halvalla. Et se on ollut se mun niinku tavoite, että mä haluan tarjoa asiakkaille sitä mahdollisuutta, että voidaan tavoitella semmoista sopivaa hintaa asiakkaalle, mihin se on tyytyväinen. Jos puhutaan vastoinkäymisestä, niin ei ole firman osalta mennyt sillä lailla, että olisi mennyt joku ihan päin persettä. Ehkä enemmän sitten on ollut näitä yksittäistapauksia, jos autossa on jotain vikaa ilmennyt. Tosin mulla on tosi vähän niitä ollut, koska mä oon pyrkinyt etukäteen myös kertomaan, jos on ollut jotain. Mutta kaikkea ei aina voi vaan, ei pysty kertoa, koska jos joku kuluva osa menee, niin sit se menee. Pari tapausta tuossa on ollut, että ei ole mennyt niinku putkeen ykkösellä, että ei ole kakkosella eikä kolmannellakaan kerralla. Yritetään hoitaa ne hommat niinku mallikkaasti, ettei siitä jäisi asiakkaalle huono maku. En tiedä, menikö tämä nyt siihen kysymykseen, mitä tuossa haettiin, mutta mä nyt vastasin näin. Siitähän lähtikin nyt Crowni uuden omistajan matkaa. Nyt kelpaa rullailla duuniin päin heti aamusta. Mä oon nyt täältä rautatieasemalla ja lähden täältä Mäntsälään päin. Mulla onkin semmonen 44 minuuttia aikaa odotella täällä juna-asemalla. Onneksi voi olla täällä sisällä lämpöisessä istuu ja tehdä työhommia nyt tässä ja sitten tuossa junamatkalla. Täällä hallilla takaisin. Mulla on työn alla nää 200 koppasta Crownia. Oikein siisti tämmönen keulas väpätty, champagnea harmaa väriltään ja mä parhaillaan laitan sinne talvivanteen takaisin, ne mä äsken kuvasin. Ja nää sitten valmistella seuraavaksi netin puolelle. Tässä toinen sitten mikä tuli ja nyt on oikein siistit yksilöt kevättä kohden. Seuraava kysymys tähän. Onko minkälainen homma konvertoida ohjauspyörä oikealta vasemmalle ja miten onnistuu muutos katsastaminen? Mä tiedän muutaman yksilön, joista on vaihdettu se ohjaus oikealta vasemmalle ja on ihan tie liikenteessä. Mutta on varmasti todella iso homma, todella kallis homma. Mä en oikeastaan osaa lähteä luettelemaan, että mitä kaikkia osia siihen niin kuin tarvii vaihtaa. Mutta totta kai siinä on niin kuin kojelauta, hammastanko, kaikkihan siinä pitää tehdä tulipellin läpi uudestaan. Ja jos siellä on joku, joka on tehnyt joskus, niin heittäkää kommenttia tuonne kommenttikenttään. Mutta mä en usko, että kukaan mun asiakkaista, tulevista asiakkaista tulee muista tekemään. Palveluna ei ainakaan semmoista myydä ja jos joku sitä myy, niin varmasti on todella kallis prosessi. Se oikealta ajaminen ei oikeastaan ole mikään kummanen homma, että kannattaa vaan kokeilla, niin saa sen tuntuman aika lailla heti. Asiakkaalle tuli Japanista toisen toimijan kautta tämmönen Daihatsu Mira Walktrokti, jos mä nyt oikein sen tuosta mainitsin, mutta joo. Semmonen, siihen mä seuraavaksi sitten valomuutosta lähden katsomaan, että miten semmonen toteutetaan tähän ja hoidan tähän sitten rekisteröintikatsastuksen asiakkaan puolesta. Mut joo, vähän harvinaisempi näky, ei ole koskaan itse tullut tämmöstä myytyä, mutta nyt pääsee tämmöiseenkin sitten tutustumaan. On tällä ikäkin jo lähemmäs 35 vuotta, mutta oikein tämmönen huomioon herättävä malli sitten tien päällä. Tämä on niin sanotusti postipateauto kirjaimellisesti.
Erittäin hyvä malli, jos haluaa jotain firman edustusautoa, mainosautoa, niin tuommoisella saa kyllä näkyvyyttä. Tässä samalla kun tuota valomuutoshommaa tekee ja otan kupi kahvia, niin tsekataan tuosta seuraava kysymys. Mihin hintaa yleensä huudat autoja, mikä budjetti on maksimi? Tietenkin riippuen autosta, mutta about. Tosiaan kaikki yksilöt on niin yksilökohtaisia, että mitä hintaa niihin huudetaan. Ja onko se auto semmoinen, että sä haluat oikeasti sen sieltä niin kuin myyntiriviin. Totta kai jos sä haluat niin kuin sen niin kuin varman päällä, että sä saat sen auton, niin sä huudat paljon kovempaa hintaa. Se mitä mä lähden laskemaan sitä auki, niin mä katson, että mikä olisi sen auton mahdollinen pyyntihinta täällä Suomessa, mitä siitä voisi saada. Ja sit laskee kaikki kulut niin kuin auki, mitkä siihen autoon tulee, mikä on mahdollinen autovero. Ja sit sen mukaan lähtee laskemaan, mikä on se maksimihuutohinta sillä autolle. Se on niin laidasta laitaa yksilöstä kiinni ja autosta, että mitä paljon tulee mihinkin heitettyä. Mutta tuolla tavalla mä aika lailla lasken sen auki, että mitä sitten pystyy pyytämään Suomen päässä ja mitkä ne toteutuneet kulut tulee olemaan. Kahvia kun on vielä jäljellä tuossa kupissa, niin otetaanhan vielä kysymystä. Mikä on ollut vaikeinta yrittämisessä? Onko tullut paljon myytyjä autoja, jotka olisit halunnut pitää itselläsi? Vaikeinta yrittämisessä. Kaikki niin kuin mitä mä pystyn tehdä, niin se on mulle semmoista helppoa. Mutta sitten tullaan taas näihin tämmöisiin vaikka kirjanpidollisiin juttuihin, mitkä mä oon ulkoistanut, että mulla on kirjanpitäjä. Et sen takia niillekin maksetaan, että ne hoitaa ne. Niin se on ehkä mulle semmoinen, mitä mä vaan itse pystyisi tekemään, koska mun pää ei vaan riitä siihen. Et on silleen hyvä, että mä tiedän, miten tapahtuu ja miten ne tapahtuu, niin se on hyvä. Kyllähän tuossa alkuun kaikkea selvittämistä ja hoidettavaa on, mutta kaikesta pääsee sitten, kun ne vaan tekee. Ja onhan tuossa paljon autoja, mitkä tekis mieli pitää itsellään, mutta sitten taas kun taloudesta löytyy mielenkiintoiset autot, niin Ei nyt välttämättä tule semmoista, että on pakko tuommoinen just toi omistaa, että pääsee kokeilemaan ja kattoo, ja kyllähän mä oon semmoinen, että mun tekisi mieli omistaa vaikka mitäkin. Välillä vaan pitää ajatella fiksusti, ettei pysty kaikkea vaan omistaa ja jos jotain haluaa, niin jostain pitäisi sitten melkein luopua. Sitten kysyttiin, että onko mulla jäänyt koskaan asiakas tulematta. Se mitä mä 4 vuoden aikana on autoja myynyt, niin kyllä on. Että kyllä niitä vaan valitettavasti on, että asiakas ei tule, ei ilmoita mitään ja sille ei vaan mahda minkään. Että se on vaan mentävä sen mukaan sitten. Päivähän rupeaa sulle pikkuhiljaa kulkas. Otin tästä Mirasta noi etuikkunoiden kalvot pois, koska nehän ei mene tänä päivänä enää leivonta läpi. Ne ei tule ainakaan siitä sitten sanomista. Nyt mä lähden tästä kotiin päin. Mä mie päästään Inkan tonne treeneihin. Se on pari tuntia tänään treenaamassa ja mä oon sitten Skidien kanssa. Katsotaan, menkö tuossa illalla tänään tallille. Mä en oo nyt vähän aikaa käynyt tallin puolelle. Pitäis saada pikkuhiljaa jotain aikaiseksi. Inka tuli kaupasta, niin kävi vissiin vähän tuossa maassa. Pitkästä aikaa tuossa tallipuolella käy. Ja kun joo, kävihän mä pari päivää sitten tässä nopea heittää, että konepelli kiinni ja puskuri vaan mallasin tohon. Niihin pitäisi lähteä sitten väri laittaa päälle. Sain nyt aavistuksen taas edistetty tänne takaikkunan lipan, teippasin oven kahvan, laitoin tänne paikolleen ja sitten noin reunat tuolta teippasin alta piiloon, eli on tältä puolelta sitten tehty. Käytännössä sitten seuraavat teippaushommat onkin sitten tuohon konepeltiin ja puskuriin ja sitten toi maski. Rupee olemaan sitten jo teipattu ja jäädään katsomaan, saadaanko sitten mahdollisesti liveryä vielä kylkeä ja että jos saadaan, niin milloin asennetaan. En tiedä, katsotaan sitä sitten. Ja mut joo, tää Chaseri ja Inkan Markki on menossa ACS ja molemmilla jo paikka sieltä, niin nää on ajatus viiä sinne. Jos kiinnostaa nähdä livenä sitten, niin voi tulla tsekkaamaan paikan päälle, niin siellä on näytillä. Otetaan seuraava kysymys sitten taas ja se kuuluu näin, että onko tää taantuma tai tää taloudellinen tilanne kuinka näkynyt? Todennäköisesti varmaan niin kuin autokaupassa. Omasta mielestä ei ole niinku ollut kauheasti vaikutusta. On tossa ollut kaikkea niinku, korona-aika oli silloin aikaisemmin ja nyt on nämä sotahommat ja nämä. Totta kai aina vähän ehkä saattaa vaikuttaa, mutta kokonaiskuvassa ei mun mielestä loppujen lopuksi vaikuta niinkään. Et mitä tuossa on kuullut, niin ehkä se on tuolla euroautopuolella enemmän se, että on niinku hiljaisia aikoja.
Mut se on tosi vaikea sanoa, ei pysty määritellä sitä, mutta en ole huomannut, että olisi ollut kauheasti vaikutusta. Ja samassa kommentissa oli sitten kysymys, että miten näissä menee vuosittaiset käyttömaksut, niin ne menee nyt ihan pelkästään kokonaispainon mukaan. Elikkä ei päästötiedot vaikuta millään tavalla, koska näistä jaksikäodosta ei ole noita päästötietoja sitten saatavilla. Pätkäs tuossa vähän kuin muistikortti täytty, mutta joo, pelkästään painon mukaan. Ja vetomassoja näihin ei varmaan saa niinku otteeseen, mutta kukkuja kyllä löytyy. En tiedä meneekö se sitten jonkun laskennallisen perusteen mukaan, mitä saa vetää, mutta massoja ei niinku otteelle tuu. Sitten tuli kysymystä, että mikä on minimikate, minkä mä otan? Mä en tiedä, tarkoitettiinko tässä niinku myyntipalkkioita välitysmyynnistä vai sitten niinku ihan vaan kateosuutta, jos mulla on vaikka omassa varastossa auto. Mutta mä sanoin, että se on 1-2 tonnia oltava vähintään, että tää liiketoiminta on myös jollain tavalla kannattavaa. Että kuluja kumminkin on. Että siitä on helppo lähteä vaikka laskemaan, että jos myy vaikka 10 JDM-autoa niinku kuukaudessa, vaikka 2 tonnia on katetta jokaisessa autossa, niin se on 20 tonnia. Ja nyt aika äkkiä voi lähteä laskemaan auki kaikki menot kuukaudessa. Niin aika äkkiä sen 20 tonnia saa myös menemäänkin. Et ihan niinku esimerkkinä, että mikään ei ole ilmasta ja veroja joutuu maksaa hitosti ja kaikki kuluja on palkkakuluja ja kaikkea tämmöistä, niin vuokrat. Niin se on niin autokohtaista, että mikä tulee millä hinnalla sisään ja mihin hintaan sen saa mahdollisesti myytyä. Se on niin vaihtelevasti aivan laidasta laitaa. Onko ehdoton ei, jos kysyy, että etsitkö toimeksiantona muita kuin JDM-autoja? Eli jos joku asiakas haluaa vaikka meidän Subemaria tai jotain muuta Japanista, totta kai semmoinen saadaan etittyä. Et toki jos on joku oikein harvinainen, ettei ole kovin usein niin huutokaupan puolella, niin se vaan sitten vie aikaa. Ja sitten nämä Suomessa tehtävät toimenpiteet, niin ne on sitten ihan sovitusti sitten sovittavissa. Elikkä mitä haluaa niin kuin autolle, että mä vaikka tekisin täällä päässä tai mitä asiakas haluaa tehdä täällä päässä. Totta kai saadaan järjestyä sieltä Japanin päästä niitä muitakin. Sitten oli kysymystä, että minkälaisia asiakkaita on JDM-autojen ostajat yleensä. Että aivan laidasta laitaa, että on ollut ihan niin kuin just kortin saaneista ihan eläkeikään asti. Että en näe, että siinä on mitään tiettyä kategoriaa, kenelle menee. On tosi paljon asiakkaita, jotka on omistanut jotain ihan erimerkkisiä, uudempia autoja, vaihtaa paljon vanhempaa ja näin, niin se on vaan milloin se mielenkiinto tulee näitä kohti ja haluaa jotain erilaista, niin se ei ole mikään yksi tietty ryhmä vaan, joka niitä autoja ostaa. Sitten oli kysymystä, että miten arvioisit Euroopan unionin kiristyvän ilmastopolitiikan vaikuttavan JDM-autojen myyntiin, etenkin kun autojen päästöjä ja vanhojen autojen määrää pyritään koko ajan vähentämään. Ei sitä ollenkaan tiedä, että milloin täällä menee palasit sillä lailla, ettei tänne vaikka saisi tuoda jotain japanilaista tuontiautoa tai jotain vastaavaa. Et niin kauan kun niitä pystyy tuomaan, niin nikoo niitä tuoda. Mä en usko, että tommonen tulee menemään läpi tässä ihan lähimain ollenkaan. Ei se ole vaan mahdollista. Et vanhat autot vaan kielletään ja en mä tiedä. En jaksa miettiä tommoista. Jos jotain tapahtuu, niin sitten mennään ihan tilanteen mukaan. Ja näistä autoista, nämä japskiautot kun rekisteröidään tänne Suomeen, niin näistä ei päästötietoja oteta ollenkaan. Että käyttövero menee sitten kokonaismassan mukaan ainoastaan. Sitten oli kysymystä, että on ajatellut BB:tä, että minkälaiset käyttömaksut semmoisessa on. Niin BB on yksi halvimpia autoja, mitä ylläpitää. Eli varaosalta tosi halpoa, tosi helposti saatavilla ja aika pommin varmoin pelejä. Että ei niissä oikeastaan ole mitään korjattavaakaan, että ainoastaan kulutusosat. Hyvin pohjautuu Yaris Versoon alusta. Niissä harvemmin mitä ihmeellistä oikeastaan on, ja vakuutuksetkin aika halpoja. Sitten tuli kysymystä, että paljonko sain kuukausipalkkaa ja onko mahdollista tehdä huutokauppatilanteesta video. Kuukausipalkkaa mä nostin 4000 euroa, sit menee totta kai verot ja kulut. Huutokauppatilanteesta parhaimman kuvaa saa, kun laittaa vaikka YouTubeen Japan Car Auction, niin näkee sitä kokonaiskuvaa, että minkälainen meno siellä paikan päällä on. Et sit saa niinku parhaimman kuvaa, että miten se niinku siellä päässä menee. Ja otetaan sitten viimeinen kysymys tähän videoon ja se menee seuraavasti, että minkälainen historia mulla on, että onko mä ollut automyyjänä tai muuten autojen kanssa tekemisissä, kun mä teen tätä työkseni. Ja onko näillä japskiautoilla hyvät markkinat Suomessa. Aloitetaan vaikka, on mun mielestä silleen hyvät markkinat, että se on kasvanut koko ajan, skene kasvaa koko ajan, tunnettavuus tulee näissä, jengi haluaa myös vähän erilaista ja vähän rohkeammin sitten myös hommaa näitä. Mun mielestä on aika
aika hyvin tässä niin kuin vuosien saatossa lähtenyt rullaamaan. Jos otetaan vaikka 4 vuotta taaksepäin, kun mä silloin aloitin automyyjänä, niin se oli aika pienellä volyymillä silloin mun mielestä. Niin tässä 4 vuoden aikana on aika hyvin kasvanut kyllä. Mun autoala historiaa käytännössä, että mä oon ajoneuvoasentajaksi valmistunut silloin, kun mulla oli työharjoittelus kouluaikaa, niin mä olin tuolla autokeskuksessa Herttoniemessä mekaanikkona. Sitä kautta sitten, kun teki hommat hyvin ja pääsi saman tien sitten kouluaikana jo niin kuin palkkalistoille, eli vakituiseksi mekaanikoksi sinne. Eli mä sitten suoritin niitä työharjoittelujaksuja, mä käytännössä sain liksaa niistä ja painoin hommia samaan aikaan. Ja sitten jos oli jotain kouluhommaa, niin sitten käytiin koulussa. Siitähän sitten mekaanikon ura jatkui sitten koulun jälkeen autokeskuksella. Se sitten muuttui, Herttoniemen toimipiste muuttui sitten Aritalle. Arita osti sen ja silloin siirtyi Aritalle, mutta mä en oikein viihtynyt sitten sen jälkeen siinä. Niin tein siinä välissä sitten muita hommia ja myöhemmin menin sitten autokeskukselle tuonne Olariin. Olarissa olin sitten ajoneuvoasentajana ja oma mekaanikkona. Eli tein tiskihommia sitten samalla, hoidin ne asiakkaat, eli siinä tuli semmoista duunia, mitä mä tykkäsin. Eli sain niinku sitä asiakaspalveluhommaa ja pystyin sitten hoitamaan ne duunit myös itse. Niin se oli silleen kiva, että sai sitä kokonaishommaa niinku alusta loppuun, eli otit asiakkaan siihen, hoidit homman, luovutit. Niin siitä mä tykkäsin tosi paljon. Sitten Olari suljettiin, siirryttiin Konalaan. Konalassa mä sitten olin huollon vastaanottopuolella. Aluksi oli oma mekaanikkohommaa siinä ja sitten siirryin tiskille, eli oli sitten huoltoneuvojana siellä. Ja huoltoneuvojasta sitten automyyjäksi. JDM-autoja tuli myyty sitten tuossa toisessa firmassa 3,5 vuotta ja nyt 1,5 vuotta takana tässä omassa yrityksessä näiden autojen parissa. Mut joo, semmoiset kysymykset oli tällä kertaa. Toivottavasti saitte jotain järkevää vastausta niihin ja ei mulla oikeastaan muuta. Nähdään taas seuraavan videon parissa. Mä kiitän erityisesti paljon, kun katsoit video tännekin asti. Tykkää videosta, jos tykkäsit, heitä kommenttia kommenttikenttä, jos jää jotain mielen päälle. Ja me nähdään taas seuraavan videon parissa. Se on moi!